Ja tota, meidän puhujat tänään on kaikki suuremmoisia kynäniekkoja. Henrikka Tavi, meidän ensimmäisenä puhujana tänään, on voittanut esikoisteoksellaan 2007 Esim. Esa, voittanut Helsingin Sanomain kirjallisuuspalkinnon. Ja häneltä on myöskin runokokoelma Toivo vuoden 2011, Kalvi Jäntin palkintoa ja Tanssivaa karhua. Ja Henrikka on myöskin aktiivinen osuuskunta poesiassa ja viemässä eteenpäin kotimaisen runouden asiaa monella muullakin taholla. Sitten meillä on pöydän toisessa päässä on Peter Mikvits, joka on sekä runoilija että esseisti. Ja hänen viimeisin runokokoelmansa on Som Björn dina cirklar runt detta utanför, Schütze Söderströmsiltä. Ja hän on viisivuotisella taiteilijaprofessori apurahalla vuodesta 2014 alkaen. Ja Vesa Haapala, meillä tässä keskimmäisenä, on runoilija ja hän edustaa myöskin sen lisäksi nyt tätä tutkijapuolta meillä tänään. Eli hän on kotimaisen kirjallisuuden lehtori täällä Helsingin yliopistossa. Hän on väitellyt Edith Södergranin lyriikasta vuonna 2005 ja senkin jälkeen jatkanut kotimaisen lyriikan ja proosan tutkijana. Hänen esikoisrunokokoelmansa on Vantaa vuodelta 2007. Voittanut Kalevi Jäntin palkinnon ja sitten on Termiin jo vuodelta 2009. Joo. Ja sen jälkeen sulta oli... Se oli kuin kuka ampui Rätsin 2012 yhdessä Markus Pyörän kanssa. Ja siinä on sekä runoja että proosaa. No se on sellainen vähän hybridi. No niin, hyvä. No mutta todellakin tällä meiningillä jatketaan ja annan sun vuoron sen. Kiitos. Ihan hyvä, että laitoitte mut tähän alkuun, koska se mitä mä nyt olen tässä tehnyt on niinku ihmetellyt tätä otsikkoa. Eli runous tuottavuuden ajassa. Mä oon tehnyt huomioita, väitteitä, kysymyksiä ja sitten muutaman runon luen tässä välissä, jotta tämä ei menisi pelkäksi pohtimiseksi. Ensimmäinen huomio. Kirjallisuuden tuntijathan ovat nykyään kirjallisuustalouden asiantuntijoita. Jotain tämän tapaista, näin muistattaan muistivarainen sitaatti, totesi Tuomas Nevanlinna tai Jukka Relander kustannustoimittamista käsittelevässä tukevasti ilmassa lähetyksessä hiljattain. Tältä minustakin on usein näyttänyt ja erityisesti mitä tulee runouteen. Julkiset runouskeskustelut ovat jo vuosia voittopuolisesti olleet keskusteluita runouden instituutioista, yhteiskunnallisista paikoista ja tai taloudesta. Keskusteluissa luetellaan erilaisia runouden toimijoita, järjestöjä runoudelle omistettuja taloja, kustantamoja. Keskustellaan runouden myynnistä tai sisällökkäimmilläänkin. Kysytään esimerkiksi, mihin runoutta tarvitaan tai mitä hyötyä runoudesta on. Vaikka runous ei ikinä olisikaan hyödyke tai vastaus johonkin todelliseen tai jo keinotekoiseen tarpeeseen, runoutta koskeva puhe on nykyisin huomattavan usein tällaista niin kuin poliittisluontoista keskustelua, jossa tällaista niin kuin talouden tarpeen hyödyn ja erilaisten instituutioiden näkökulmat tulee esiin. Huomattavan harvoin puhetta itse runoista. Ja tämä nyt koskee myös tätä alustusta. Niin kuin tiedämme, sana poesis, josta runous, poesia, on johdettu, tulee kreikan verbistä poieio, valmistaa tai tehdä työtä. Poesiksen eli työn tuloksena ajatus ja materia tai fyysinen maailma yhdistyvät, saavat jonkinnäköisen yhteisen toteutuman. Esimerkiksi pöydän idea tulee puuksi konkreettisessa pöydässä. Koska runous tehdään kielestä, runouden materia on kieli, voisimme ottaa tämän etymologian vakavasti. Eli runous ja valmistaminen liittyvät toisiinsa. Tällainen työ kuitenkin eroaa modernista tuotannosta muun muassa siten, että työ on sitä, mitä yksittäinen ihminen, runoilija tai työläinen tekee. Kun taas tuotanto on prosessi, jota tarkastellaan sen lopputuloksesta, tuotteesta käsin.
Olipa kyse maataloustuotannosta, teollisesta tuotannosta tai elokuvatuotannosta, tuotantoon kuuluu paitsi työtä, myös työn organisoimista ja työnjakoa, välineitä tai koneita sekä ihmisten välistä kanssakäymistä ja kommunikaatiota. Kolmas huomio. Tämä liittyy nyt oikeastaan siihen, miksi mä oon täällä. Eli aikaisemmin ehkä niin sanotulla modernilla tai aikakaudella runoilijan ammatti oli ehkä niin kuin samanlaisen eriytyneen työnjaon piirissä kuin suurin osa muistakin ammateista. Esimerkiksi runoilija runoili ja kustantaja kustansi. Ja nykyisin on yhä vähemmän näin. Eli mä jotenkin koen, että mut pyydettiin ehkä tänne paitsi runoilijana myös niin kuin jonkunnäköisen kustantajuuden edustajana, eli yhtenä niin kuin tämän, tällaisen yhteisöllisen osuuskunta kustantamot poesian vajasta 20 runoilija osakaskustantajasta. Ja sitten mä kysyn näitä, pohdin tätä kysymystä, mitä tarkoitetaan tuottavuuden ajalla ja miten runous voisi olla sitä, on siinä ajassa nyt useampaan kertaan. Eli ensimmäisen kerran pohdintaan tästä aiheesta. Sana tuottavuus tuntuu olevan jonkinlainen synonyymi maksimoinnille. Sille, että tuotetaan yhä tehokkaammin, yhä enemmän ja yhä useammat elämän tai maailman alueet valjastetaan tuottamisen piiriin. Tällainen niin kuin valjastaminen tai laajentuminen voi olla, niin kuin sen suunta voi olla ulospäin, eli puhutaan jonkinlaista niin kuin imperialismista tälleen, tai sitten voidaan laajentua sisäänpäin, eli ottaa yhä uusia elämän osa-alueita tuotannon pariin ja tehostaa itse tuotantoa monilla eri tavoilla. Toisin kuin, niin kuin aikaisempana teollisen aikakautena, jolloin tuotanto oli pääosin tuotantolähtöistä, tällainen nykyinen jälkiteollinen tuotanto pyrkii olemaan tarve- tai kysyntälähtöistä. Eli ei valitse enää niin sanottu Fordistinen, eli tällainen liukuhihnatuotantoon perustuva malli, sen siellä puhutaan nykyään, tai puhutaan toyotismista. Eli sellaista mallissa, jossa koko auto kootaan yhteistyössä, tai koko tuote, tai koko runoteos kootaan yhteistyössä työryhmässä, ja kaikki tekevät vähän kaikkea. Ja tällaisessa mallissa tyypillistä on pyrkimys minimoida varastointikulut. Parhaimmassa tapauksessa tuotanto aloitetaan vasta, kun tuotteet on jo tilattu. Sitten tähän väliin yksi runo, ensimmäinen runo. Tämä on Philip Levinen teoksesta What Work Is vuodelta 1992. Tämä on käännetty Tuijatsavun numeroa 77-78, joka yhdessä viime vuonna. Mitä työ on? Odotamme sateessa pitkässä jonossa Fordin tehtaalla Highland Parkissa työtä. Tiedät, mitä työ on, jos olet riittävän vanha lukeaksesi tämän tiedät, mitä työ on, vaikka ehkä sinä et tee työtä. Unohda sinut. Kyse on odottamisesta, painon vaihtamisesta jalalta toiselle. Siitä, kuinka kevyt sade putoaa hiuksillesi, sumentaa katsettasi, kunnes luulet näkeväsi veljesi edelläsi jonossa, ehkä kymmenentenä. Hierot lasejasi sormiisi. Tietysti se on jonkun toisen veli. Sillä on kapeammat hartiat kuin omallasi, mutta sama alakuloinen ryhti. Virne, joka ei kätke itsepäisyyttä, apeaa kieltoa antaa periksi. Sateelle. Hukatun odotuksen tunneille tiedolle, että jossain edessäpäin odottaa mies, joka sanoo, ei, emme palkkaa tänään. Mistä tahansa keksimästään syystä. Rakastat veljeäsi. Yhtäkkiä et melkein kestä ylitsesi tulvivaa rakkautta veljeesi, joka ei ole vierelläsi tai takanasi tai edessäsi, sillä hän on kotona. Yrittää nukkua kadillakin surkean työvuoron jälkeen, vain herätäkseen ennen puoltapäivää lukemaan Saksaa. Tekee töitä 8 tuntia yössä laulaakseen Wagneria, eniten vihaamaansa oopperaa, huonointa koskaan keksittyä musiikkia. Kauanko on siitä, kun viimeksi kerroit hänelle, että rakastat häntä, kädet hänen leveillä harteillaan, avasit silmäsi ammolleen ja sanoit nuo sanat,
ehkä suutelit hänen poskeaan. Et ole koskaan tehnyt jotain niin yksinkertaista, niin ilmeistä. Ei siksi, että olisit liian nuori tai liian tyhmä. Ei siksi, että olisit kateellinen tai edes ilkeä tai kyvytön itkemään toisen miehen seurassa. Ei. Vaan koska et tiedä, mitä työ on. 4. huomio. Toivottavasti sen mallin suora vastine kirja-alalla tai on, tai ei voisi olla tämmöinen niin kuin tarvepainotus. Eli digitaalisen painotekniikan kehittyminen sellaisen muotoon, että painokoneet toimivat kuin printerit tai ovat käytännössä printtereitä. Ja tätä niin kuin sovellettiin. Meillä oli siis Suomessa vuonna 1999 perustettu ja vuonna 2012 lopetettu kirjakerrallaan paino- ja kustantamo sovelsi tätä tekniikkaa ja tavallaan niin kuin se oli runoudessa aika merkittävä juttu, koska Leevi Lehto otti tämän niin kuin ikään kuin tämän paino, tarvepainotuspainon ja kustantamon käyttöönsä ja perusti silloin niin kuin tämän niin kuin vanhan poesiasarjan, jossa ideana on se, että jokainen niin kuin runoteos kustannetaan ilman mitään alkupääomia. Ja tämän niin kuin poesiasarjan jälkeläisiä on toisaalta niin kuin Leevi Lehdon Entamo kustantamo, jonka niin kuin sellainen ikään kuin erikoisuus on sen julkaisemien nimekkeiden määrä. Ja tavallaan se, miten niin kuin toi Entamo kustantamo toimii, niin vastaa sellaista tarve niin kuin lähtöistä toimintalogiikkaa siinä mielessä, että yksi kirja kannattaa niin kuin kustantaa tai painaa jo, vaikka sillä ei olisi kuin esimerkiksi 10 tai 20 lukijaa. Eli tavallaan niin kuin ne yleisöt, joille näitä niin kuin, tämän niin kuin äntämän toimintalogiikalla kustannetaan, on tosi paljon pienempiä kuin tai se oletus yleisöstä on tosi paljon pienempiä ja tosi paljon usein tosi paljon paikallisempi. Tai sitten saattaa olla silleen niin kuin ikään kuin kansallisia rajoja ylittävä, ei-kansallinen. Ja sitten taas toisaalta tämä meidän osuuskunta pois, joka sitten taas on niinku sitä samaa porukkaa, joka silloin ennen kuin, tai jatkaa pikkasen toisella idealla ja on vähän niinku jättänyt tämän digipainon tai tarvepainon mallin niinku laittanut sen ainoastaan yhdeksi tavaksi painaa kirjoja. Kun siellä on aluksi ikään kuin nämä kaikki omat teokset painettiin tällä tavalla. Ja sitten 5. huomio. Mä tein 2012 tällaisen projektin, joka nimi on 12. Ja mä oletan, että tämä on toinen syy siihen, että miksi nimenomaan tähän tuottavuusteemaan pyydettiin puhumaan. Eli tämän projektin lähtökohtana oli tällainen laskelma siitä, että kuinka paljon ihmisen, niin kuin runoilijan, pitäisi julkaista kirjoja, jotta hän voisi elää tekijänoikeustuloilla. Ja tämän laskelman mukaan 12 kirjaa vuodessa olisi niin kuin sopiva määrä. Ja sitten mä rupesin kirjoittamaan niitä kirjoja ja julkaisemaan niitä kirjoja ja tavallaan ilman tällaista niin kuin digitaalista tarvepainotteista painotusmallia. Ei olisi mahdollista. Eli mä ajattelen sille, että sen lisäksi, että tässä oli kysymys, niin kuin, tai että tämä nostaa tämmöiset niin kuin toimeentulon kysymykset jotenkin esille. Se on samalla myös tällaisen niin kuin, jonkunnäköisen niin kuin toyotistisen mallin esillepano tai tämmöinen niin kuin kehystys, on taiteellinen niin kuin joku tulkinta sille. Ja mitähän paljon minulla? Onko mä? Semmoinen 12 minuuttia. Okei, vedän aika nopeasti. vaikka tämä 12 oli, niin siis, mutta siis siitä huolimatta, että tämä 12 siis tuli tuottaneeksi paljon näitä kirjoja, niin sen takia, että mä sitten tulin tehneeksi tämän projektin yhdessä poesian kanssa tai tavallaan kustantamon kautta, vaikka se ehkä sille taloudellisesti olisi ollut mahdollista tehdä myös oma kustanteesta. Sen takia, että käytännössä nämä, jos jokainen kirja painetaan niin kuin yksittäin, niin ne painokustannukset ei ole mikään merkittävä taloudellinen satsaus. Niin tämmöinen niin kuin vähän ehkä epätarkka toteutus suhteessa ideaan, niin, eli se, että se tehtiin tämän
tämän niin kuin kustantamana mulla on, saattaa olla silleen, mulla sitten ehkä niin kuin paljastalla siinä mielessä, että tämä, koen näin, että sen lisäksi, että tämä niin kuin tuotti näitä kirjoja, niin ehkä eniten tämä tuotti niin kuin näkyvyyttä poesialle, eli tuli aika paljon tällaisia niin kuin lehtijuttuja. Ja sitten sit osittain myös, koska tämä hanke toteutettiin vuonna 2012, joka oli tämän niin kuin osuuskunnan toinen toimintavuosi, niin se samalla myös rakensi tai hajotti tätä yhteisöä, mutta kuitenkin toimi siinä yhteisössä. Ja sitten se tuotti kaiken näköisiä tunnetiloja, kuten kyllästyneisyyttä myös muille kuin minulle. Okei, no sitten mä kysyn vielä uudestaan tämän kysymyksen, mitä tarkoitetaan tuottavuuden ajalla ja miten runous on siinä pohdintaa aiheesta. Tuossa kuukausi sitten sosiaalisessa mediassa levisi tämän Kasper Strömmanin tällaisen mainion grafikko-satiirikko-blogaajan blogaus lapseni. Tästä lähtien tulet saamaan viikkorahan sijaan näkyvyyttä. Tämä on tuttu teille. Mä siteeraan tästä vähän. Lapseni, olen nyt tarkkaan kuunnellut pyyntöäsi koskien viikkorahasi korotusta. Lausuntosi mukaan indeksikorotuksen olisi pitänyt tapahtua jo kauan sitten. Perustelet tätä sillä, että muut lapset koulussa saavat käsityksesi mukaan huomattavasti enemmän viikkorahaa kuin sinä. Pyyntösi ei ole kohtuuton, mutta tarkan harkinnan jälkeen olen silti päättänyt hylätä vaatimuksesi. Sen sijaan perun ensi viikosta lähtien viikkorahasi kokonaan, koska korvaan sen tästä lähtien näkyvyydellä. Miksi tämä muutos? Se johtuu isommasta talouden murroksesta. Katsos, kun minulle itselleni tarjotaan yhä harvemmin rahaa työpanoksestani, mutta sitäkin useammin näkyvyyttä. Ja tätä näkyvyysvaurautta on nyt vuosien mittaan kertynyt sen verran, että voin nyt vihdoinkin ruveta jakamaan sitä sinullekin. Eli ollaan vähän samassa veneessä. Eli on selvää, ettei runous silloinkaan, kun kirjoja julkaistaan määrällisesti paljon tuota suuria myyntituloja. Ja kustantajien tällä hetkellä jakama kokemus on, että edes isot ja kiittävät arvostelut johtavissa lehdissä, esimerkiksi Parnassossa, jos niin suuremmassa kirjallisuuslehdissä ei juurikaan lisää kirjojen myyntiä. Nykyistä taloutta kuvataan ja on kuvattu muun muassa informaatiotaloudeksi, palvelutaloudeksi, huomiotaloudeksi, kommunikaatiotaloudeksi tai esimerkiksi skitsotaloudeksi. Kun teollisessa tuotannossa työläisen työpanoksen merkitys on vähentynyt, niin samaan aikaan ihmisten henkiset ja sosiaaliset kyvyt ja palvelutyössä hänen koko persoonansa nousevat tärkeiksi tuotannon tekijöiksi. Ajattelu, kieli, tieto, henkiset kyvyt ja tunteet ovat nykytaloudessa tärkeitä liikutusvoimia. Tai kuten Michael Haag ja Antonia Negri Imperium manifestissa mielestäni edelleen paikkansa pitävästi kirjoittavat. Kasautuva vauraus on yhä immateriaalisempaa. Siihen sisältyy sosiaalisia suhteita, viestintäjärjestelmiä ja affektiivisia verkostoja. Vastaavasti myös yhteiskunnallinen työ muuttuu yhä immateriaalisemmaksi. Se tuottaa suorastaan uusintaa kaikkia sosiaalisen elämän aspekteja yhtä aikaa. Eli seuraavaksi ensimmäinen väite. Eli sekä vauraus että runouden piiriin lainausmerkeissä kasautuu, että se, mitä runouden avulla ensisijaisesti tuotetaan, on nimenomaan tällaista immateriaalista tai hyvin pitkälti. Eli kyse on usein tällaisesta näkyvyysvauraudesta, suhteesta, sosiaalisesta pääomasta. Ja tämä on niin kuin aika leimallista, että runoilijat on olleet hyvin tunnettuja monista tällaisista runousyhteisöistä, ja nämä yhteisöt on sitten saaneet myös niin kuin sellaista valtiotason tunnustuksia ja palkintoja. Ja sitten runous tuottaa niin kuin runoilijuutta, tai joku tuottaa runoilijuutta. Runoilija on osa sitä runouden tuotantoa. Mä haluaisin kysyä, en osaa tätä vähän niin kuin vastata mitenkään.
mutta kysyä kuitenkin, että mitä runoudelle itselleen tarkoittaa se, että ne alueet, jotka ovat sille omimpia, eli kieli ja sitten tällaiset erilaiset henkiset tunnet, kuten niin kuin ajattelu tai kommunikaatio, luovuus ja tunteet tai affektit ovat niin kuin keskeinen osa tästä nykyistä tuotantoa. Kuudes huomio. Sekä viihdeteollisuutta että palveluiden tuotantoa on analysoitu kosketuksen tuottamisena, joka sille, että tuotetaan todellista tai virtuaalista kosketusta. Toisaalta Jussi Vähämäki ja Jakke Holvas vertasivat vuonna 2005 ilmestyneessä odotustilamanifestissaan palvelutyö tästä rippaukseen. Liikeitä. Mutta runouden kohdalla tota, vuonna 2014 Frankfurtin kirjamessuilla toteutui tämmöinen saunarunousprojekti, jossa runoilijat lukivat runoriaan saunassa pyyhkeisiin kääriytyneenä. Tämä pääsee aika lähelle kirjaimellista merkitystä. Sitten toinen runo. Käytetään Eino Saattasen Tekniikan maailmat -teoksesta vuodelta 2014. Minä asettelen itseäni sinun näppäimillesi, minä koskettelen sinun kosketteluasi, sillä sinun näppäimilläsi on rajat. Sillä sinun näppäimesi ovat herkkiä, sinun näppäimiesi rajat ovat herkkiä kuin laki, joka ei kuuntele. Sillä sinun näppäimiesi rajojen ulkopuolella, sillä sinun näppäimiesi yhä pakenevien kirjainten, minä rakastan sinua laki. Sillä sinun näppäimiesi yhä muuttuvien järjestysten, yhä uusiutuvien aakkostojen, liukuvien rajojen, sillä sinun näppäimiesi liukuvien rajojen ulkopuolella, minä aion ottaa sinusta valokuvia ja aion julkaista ne. Miksi sinä et ota minusta valokuvia ja julkaise niitä? Toinen väite. Runous pärjää tai kuten usein sanotaan kukoistaa nykyajassa osittain sen niin kuin ikään kuin keveän organisaation ja mukautuvuuden ansiosta. Se etsiytyy monenlaisiin tuottavuuksiin siitäkin huolimatta, että runoudessa eivät liiku isot rahat. Tämä on sanonut moneen kertaan. Runous on taipuisaa. Taipuu esityksiksi, sosiaalisuudeksi, pienyrittäjyydeksi, postikortteiksi, tapahtumatuotannoiksi, sosiaalityöksi. Mä kysyn vielä kerran tänne, että mitä tarkoitetaan tuottavuuden ajalla ja miten runous on siinä. Pari minuuttia, okei. Mitähän mä sitten tekisin? Mä jotenkin mulla meni sekaisin tää aikamäärä. Ja mä vedän nyt tästä vaan eteenpäin, että katkaisen mut vaan Tuottavuustermi voidaan ymmärtää paitsi kvantitatiivisesti määrän kasvamisena, myös laadullisesti. Esimerkiksi siten, että tuottavuuden aika olisi aika, jolloin tuote on vallitseva kategoria, vallitseva tapa havaita asioita. Tuottavuuden aika olisi siis aika, jolloin monet elämän alueet ottavat tai niille annetaan tuotteen muoto. Tämä tietysti niin kuin, tavallaan runouden kannalta tähän tuotteistumiseen liittyy toisaalta tällaisen niin kuin, tuottajan roolin ja hahmon yleistyminen ensin muissa taiteissa, sitten niin enenevissä määrin myös runoudessa. Ja toisaalta siihen liittyy tuotteistaminen. Jokin ylimääräinen operaatio, joka tehdään teokselle, kirjailijalle tai mahdollisesti kustantamolle. Esim. Laatua painottavan kaunokirjallisesti korkeatasoisen kustantamon brändi. Tämä toki pyrkii tekemään teoksesta myyvän, mutta tuotteena näkeminen vaikuttaa ehkä myös siihen, millaiseksi runoteokset muodostuvat. Ja sitten kysyn sitä. Miten tämä tuotteistaminen näkyy runoteoksessa.
mä voisin vielä tämän seitsemännen huomioon tässä vetää loppuun. Tämä tuotteen näkökulma voisi olla myös valmiiksi saatetun asian näkökulma. Tuottavuuden aika on aika, jolloin valmistaminen, valmiiksi saattaminen painottuu. Runoteoksen kohdalla tämä tarkoittaisi ideointi, hauduttelu ja kypsyttelyajan lyhentymistä ja päättelevän, siistivän, kokoonpanevan, teosmuotoon pakottavankin työskentelyn painottumista. On tutkittu, että uusien asioiden keksiminen edellyttää toisenlaista mielentilaa kuin asioiden valmiiksi saattaminen. Mielentilassa, jossa asioita tehdään määräaikaan mennessä, ihminen ei kehittele uusia ajatuksia eikä keksi uusia muotoja, vaan hän pyrkii pikemminkin laittamaan asiat kuvainnollisesti pakettiin. Toisin sanoen karsimaan rönsyt ja mikä tärkeintä, hän turvautuu jo osaamaansa vanhaan. Nykyrunous on luonteeltaan epämääräistä, haurasta ja määrittelemätöntä. Sen vaikeasti hahmottuvien tai jopa olemattomien laatukriteerien takia ei ole mitenkään yksiselitteisen helppoa määritellä, milloin jokin teos on valmis. Runouden yleiset keinot jollain lailla omaksuneen kirjoittajan on suhteellisen helppo tuottaa runollisuutta, runollista kieltä ja editoida siitä varsin nopeasti runoja. Luulen, että oma 12 hankkeeni näyttää sen, miten epämääräinen kysymys jonkin tekstin valmius on, miten sana valmis voidaan ymmärtää myös synonyymiksi ajan loppumiselle. Tyylikkäästi valmis. Hei, jag kommer att tala svenska. Eftersom jag är svensk språk, vi skriver på svenska och inte... Ja, jag kan inte skriva på finska. Men till följd av att jag talar svenska så finns det förstås också ännu mindre ekonomi i det jag gör och det jag säger nu. Icke desto mindre. Jag tänkte börja med att svara på en fråga. Och frågan lyder så här. Vad är jag värd? Och här kommer jag svara än. Min vikt i guld, eller det jag kan och det jag gör, arbetet jag utför. Är det jag behöver av värde? Vad behöver jag? Är värde ett behov? Är det som är fullt av värde för mig också det för dig, för all? Att försöka hitta universellt värde är det teologi. Är värde alltid en mängd, eller kan värde vara en kvalitet? Har värde att göra med värdighet? Är värde ett tryggt och varmt ställe? Men vilket värde har värme där värme är en obegränsad tillgång? Inget. Måste det finnas en avsaknad för att ett värde ska uppstå? Värde är det som inte är. Eller är värde begär? Värde finns i det jag åtrår och det jag vill äga. Och om jag åtrår dig och om jag vill äga dig, är värde då kärlek? Kan jag vinna kärlek? Gör jag vinst i så fall? Jag kan förlora kärlek. I så fall gör jag förlust. Har tid värde? Har tid ett värde i sig? Eller är tid något värdefullt bara när jag rör mig igenom det? Om jag är snabb är jag då mer värd än om jag är långsam. Om det tar ett år för mig att skriva 10 sidor är jag då mindre värd än om det tog en dag. Om jag lever 30 år är jag då mindre värd än om jag lever 80 år? Varför är jag mera värd levande än död? Är jag det? Vad värdesätter vi? Sätta värde, som att sätta potatis. Värdet av att sätta potatis. Finna värde i potatis. Potatisen som ursprungligen var lillfingernagels stora illfärgade giftiga knölar som växte på köldfält högt uppe i Anden. Hur kunde indianerna se något av värde i den? Och sedan förädla den till en av de mest skörderika grödorna. En sällan skådad värdeökning. Jordäpple, jordpäron, en av grundfrukterna för befolkningsexplosionen på 1800-talet i Irland, Norge, Finland och andra utvecklingsländer. Rekordskörd, Nya Zeeland 88 ton på 1 hektar.
potatis för ett år för 240 personer och det enda man behöver för att överleva är potatis och några proppar mjölk. Vad kan ha högre värde än en potatis? En ko. Jag är till den grupp av författare som då faktiskt är intresserade av ekonomi. Som läser och följer med ekonomi. Det som kunde kallas dagsekonomi, men också ekonomihistoria och ekonomi som föremål för vetenskap. Och i själva verket tycker jag att det är nästan en plikt att ha det intresse om man är författare. För så viktig är den ekonomiska diskussionen för vad som händer i samhället. Och å andra sidan så är ett av de största privilegierna vi som författare har det att vi får vara intresserade av precis allt. Det här är ett citat. Alla poeter borde läsa Financial Times. Gå på fel krogar, umgås med fel människor, resa till fula och multna orter. Omfamna politiken, trädgårdsarbetet, okänsrollen, matlagningen, astronomin, kemin, barnskötseln, handelsbalansen. Öppna sig. Det största privilegiet i det här yrket är att precis allt är viktigt. Det är kanske just mitt intresse för ekonomi som bara är ett av många andra intressen. Så jag tar inte med det på något sätt i överväldigande omfång. Men kanske det var just det här intresset som var en av orsakerna till att Svenska Handelshögskolan, det vill säga Hanken, anlitade mig 2014 för att skriva en promotionsdikt för dem. Och eftersom det handlar om en dikt som har direkt anknytning till det vi här pratar om, OSI och produktivitet, läser jag några stycken ur den. Den här dikten heter Fyra frågor och avsnittet som jag inledde med är fråga nummer 3. Jag var då överraskad över själva uppdraget och jag var också faktiskt positivt överraskad över mottagande dikten fick av vad man kunde kalla handelseliten. Jag återkommer till den här texten i slutet av mitt lilla anförande. Det finns många viktiga infallsvinklar på den rubrik jag har getts. De här våra föreläsningar här. Den kanske mest uppenbara och väldigt viktiga är frågan om hur poesin kan överleva i en tid då ekonomism tycks förhärska helt hämningslöst. Vad har poesin för en chans i ett samhällsklimat som bland annat tar sig uttryck i att förlagen kräver att böckerna de ger ut ska löna sig ekonomiskt mer och mer? När boken och konsten överlag allt mer ses som en produkt är det också helt följdriktigt att kräva och förvänta sig att författaren ska vara produktiv. Inte bara när det gäller till exempel textmängd, utan också då det handlar om att ge texten ett liv som handelsvara. Det vill säga att ett visst slags text är säljad, en ständig, växande, underförstådd, men allt mer också explicit förväntning att texten författaren producerar ska vara säljbar. Och därefter också det självklara att textens form och innehåll påverkas, om det är min synpunkt sett negativt, av sådana förväntningar. Och att i slutändan urholkas på sådana sätt litteraturens position både som samhällsangelägenhet och konst. Men det är inte vad jag tänkte fokusera på i det här kvarta anförandet. Och som jag förstås hela tiden i min verksamhet är tvungen att ta ställning till just det. Men istället ska prata om poesin som en av improduktivitetens främsta uttrycksformer. För när jag började tänka på vad jag ska säga här idag insåg jag att det är just det jag har skrivit mycket om. Att just det är ett av centrumen för vad man kunde kalla poetik. Poesi som för just affär. Och eftersom jag har skrivit en hel del om det här så blir det också en del citat och sånt som jag har skrivit. Det är uppgiftande att få citera sig själv. Ja, vad är det att säga någonting? Att skriva poesi? Man kan säga det till exempel som en lättnad. Att skriva är att bli lättare. Ju mer jag skriver, desto mer ger jag bort och desto lättare blir jag. Desto mer blir jag förutom. Det skrivna är det som lämnar mig för gott. Det som är någonting gott som händer, det som har gått bort. En författare, en tänkare, en filosof, framförallt filosof som har varit väldigt viktig för mig, Levinas, säger det så här. Att frambringa verket är rent givande utan någon tanke på att få något
tillbaka. Det här uttrycket är vad man milt sagt kan det kalla ett radikalt sätt att se på kommunikation. Den kanske förhärskande och kanske också konventionellare synen menar däremot ungefär så här. Det här är gåvan jag ger. Jag har skrivit den här dikten och ger den nu till dig, läsaren. Och förväntar mig att du tar emot den och ger mig något i gengäld. Jag som ger dikten för mig förväntar mig att få det och det. Förståelse och bekräftelse av dig. Om man ser dikten på det här sättet så är det ett föremål, en ekonomi där vi väntar oss att ett utbyte ska ske. Dikten som bytas föremål. Av det här följer att vi som skriver, skriver som om vi själva vore läsarna. Jag till dig så du blir jag. För vi tror att det vi skriver och det läsaren läser är det ena och detsamma. Du och jag, kommunicerande kär. Att dikten är ett ting som är föremål för ett utbyte i en sluten och idealisk ekonomi. Där allting går ut som ett mot ett. Där inga förluster, misstag eller brott är möjliga. Om sådant fel, förluster och så vidare faktiskt vore möjligt så skulle det minska diktens värde. En symmetri och en sammansmältning. Vi så att säga möts i texten. Dikten är och förblir det ena och detsamma hos oss båda. Det vill säga kommunikation. En sådan ekonomi förvandlas den andra till den samma, det samma. Du blir jag. Gåvan ges i syfte att få. Vad jag ger återkommer till mig i form av förståelse. Det som är identiskt med dikten och bekräftelse. Men invändningen är inte att skriva att åstadkomma någonting som blir det det är, vilket är någonting helt annat. Först i händerna på någon annan, en annan som författaren aldrig är samtidig med och som han aldrig kan ha och aldrig borde försöka ha någon verklig auktoritet över. En dikt, en bok, ett verk som på så sätt är litteratur lever alltid i och av en medvetenhet om läsarens förstörelsekraft. Att det är den grundläggande rättigheten läsaren bör ha, att förstöra det författaren med möda och besvär byggt upp. Att vara författare, att vara poet i så fall, helt uppenbart, mycket dålig affärsverksamhet. Ett obehärskat givande utan förhoppning att få någonting av det man förväntar sig tillbaka. Och ännu värre blir det av att det våra verk producerar är fel, missförstånd, meningsförlust. Och det här är ju inte precis någonting för det som vi här talar om, det vill säga produktivitetens tidsålder. Författaren förlorar sig av verket, läsaren förlorar sig i verket. Verket är förlorat då det skrivs och då det läses. Och det som är förlorat är det enda som betyder någonting. Och det är den enda gemenskapen, den verkliga gemenskapen. Förlust gemenskap. Det poesin producerar är fel, oundvikligen alltid fel. En virveldans av fel. Men å andra sidan så handlar det om fel som kan vara hur produktiva som helst i ordets andra, kanske mer kreativa betydelse, i bemärkelse nyskapande. För i allt sägande, i allt skrivande produceras ändå, förstås, alltid mening. Det må vara annorlunda mening, ointentionell mening, mening bortom all kontroll. Men det handlar om expansivitet på ett sätt som överskrider allt och förstår besluten och vittneshandling. Att skriva är, jag upprepar mig, att skriva är alltså att ge bort, att förlora, för gott. Men att skriva är inte bara förlustgivande utan också att ge möjlighet. Till exempel möjlighet till liv för allt det som den fiktion utesluter som berättar för oss att det komplikationslöst går att ägna sig åt sådan byteshandel som kallas kommunikation. En liten utvikning. I en vidare bemärkelse, också rent konkret då det gäller samhällsbyggen, är det min åsikt att varje system som producerar någonting gott också producerar förlust. Tanken att vi ska få precis det vi väntar oss när vi ger
jag sätter in X i det här systemet, det kommer ut i varje gång. Inte bara absurd i den verkliga världen, utan också farlig, bland annat därför att den baserar sig på orealistiska förväntningar som alltid oundvikligen sprids. När poesi producerar fel, när den som allra mest undersöker felsägningarnas möjligheter, brukar man snabbt börja kalla den obegriplig. I den anklagelsen finns även inbyggt att sådan poesi inte gör någon nytta, eftersom den tycks kommunicera ingenting alls, inte deltar i byteshandeln, och inte producerar någonting som går att gripa tag i, begripa. Det är en helt oanvändbar produkt, man kan inte ens öppna en dörr med den. I det avseende är så kallad obegriplighet i själva verket synonymt med värdelöshet. Men jag menar att just i det som förstås med obegriplighet, finns värden av många slag. Till exempel på det här sättet. Den poesi som producerar mest fel är den poesi som allra naknast, allra mest realistiskt visar oss vad kommunikation är. Vad kommunikation mellan oss och värld, kommunikation mellan dig och mig är. Och därmed visar sådan poesi också oss mest realistiskt vad värld är och vad vi är för varandra. Och då är det som om den ville säga och visa. Världen ska inte begripas och vi ska akta oss för att nagla fast varandra i en förståelse som inte kan vara verklig. Allt det här, felen, misslyckanden och missförstånden ligger i språkets natur. Hur lite vi än vill det så är det ändå så. Låt mig säga det så här, eller också så här. Tanken att språk kunde vara precist är oprecist tänkande om språk. Just precis det är språk inte. Alltså ännu en liten utveckling, för det här är för övrigt just en av orsakerna till varför jag har svårt med vissa former av litterär minimalism. Det vill säga sån språkanvändning som verkar gå ut på att finna ett avskalat och rätt språk som driver av mening för osedd mening, en djupare mening. Jag för min del har alltid intresserat mig för det överflödande, det barocka. Därför att just det, och då kanske paradoxalt, är kommunikation som mest naken, mest synlig. Allt det som är fel, allt det som produceras i dikten får sin största synlighet i överflödet. På det ställen i texten, i dikten, där det kommunicerande kärlet läcker, svämmar över av Gud vet vad allt, där sömmarna går upp. Och det här är en omknyttat till en annan punkt i det jag försöker arbeta med. Det finns inga rätt språk. Alla språk är fel på mycket konkreta och politiskt viktiga sätt. Men det är föremål för en annan. Ett annat anförande. Jag håller mig kort och därför ska jag nu då avsluta med ytterligare en avdelning ur den här promotionsdikten som jag inledde med. Det här är den fjärde frågan. Och den lyder, vad säger jag? Och det börjar med en rad kreditberäkningar. Vad säger jag? Ibland när jag öppnar munnen låter jag. A, A, A. Ibland bum, eller B, eller bara C. Och det händer också att jag går så lågt som att säga D. Men om tecknen min mun formar består av fel, och orden jag uttalar felsägningar, kan du då höra vad? Är jag ett missförstånd? Jag? Ja. Nu är jag meningsförlust. När jag pratar producerar jag alltid förlust. När dessa ord förflyttar sig från mig till dig förlorar det oundvikligen den mening det hade när det låg i mitt liv. Är jag ett produktivt missförstånd? Vad producerar ett missförstånd? Den som kan förstå feltolkningen, den som har privilegierad kunskap om det som sägs fel, har allt att vinna på det. Nu är jag vinst för den som kan se vilken mening det inte finns i det jag säger. Eller att säga ingenting. Om jag är helt tyst, är det möjligt att tystna, att betyda ingenting. Vad skulle det vara värt? Vad är tystnadens pris? Tack. Well, beautiful.
myös mulle heräsi monia kysymyksiä tästä otsikosta runous tuottavuuden ajassa. En osannut sanoa, en välttämättä edusta tässä mitään erityistä tutkimuksellista näkökulmaa, mutta pohdin sitä tänä aamuna jonkin verran ja sitten sain tämän verran kasaan, mitä tässä on. Eli mietin otsikkoa runous tuottavuuden ajassa. Otsikkoon on ainakin implisiittisesti kirjoitettu runouden ja tuottavuuden vastakkainasettelu tai sellaisen mahdollisuus. Varsinkin jos tähän lisätään predikaatti tai kysymysmerkki. Vaikka mitään ei tehtäisi, runous näyttää olevan yhä jotakin muuta kuin sen alustana oleva aika. Leimallisesti juuri oma aika näyttää mielisin tuottavuuden ajan. Oli miten oli, on runous joka tapauksessa osa tuottavuuden aikaa, sen ympäröimä ja osin myös tuottavuuden ajan mahdollistama, tai ainakin siitä pääsemättömissä. Sellaiset sanat kuin tuotanto ja tuottaminen ovat omassa sanastossani myöhemmässä merkityksessä viittaamassa ammattimaisen ja ohjattuun tekemiseen. Voidaan saavuttaa konkreettisia päämääriä. Nämä päämäärien konkreettisuudesta voidaan toki keskustella, mitä ne on. Kuitenkin kun puhutaan tuottavuuden ajasta, jossa runouskin on, syntyy jokseenkin pahanenteinen planiin. Mielestäni asia tulee hyvin esiin, jos verrataan otsikkoa runous tuottavuuden ajassa otsikkoon runous maailmankuvan ajassa. Jälkimmäisen voisi hyvin ajatella kuvaavan tilannetta jollakin lähivuosikymmenellä, mutta ei enää. Tai voidaan kysyä, että onko meillä vielä elämässä vielä jotain maailmankuvan aikaa. Vaikka maailmankuvan aika kuulostaa nykyisin monin tavoin ongelmalliselta, voidaan silti ajatella, että maailmankuvan ajassa runoudella oli tehtävänsä. Esimerkiksi runoudella pystyttiin näkemään olevan kuin poliittinen tehtävä tai yhteiskunnallinen tehtävä. Tuottavuuden ajassa runous saa puolestaan puolustaa olemassaoloa, niin kuin toki kaikki muukin paitsi tuottavuus. Toisaalta runoudella on yhä korkeakirjallisuuden muotona, millaiseksi se usein käsitetään erinäisissä instituutioissa, jonkinlainen suoja tuottavuutta vastaan. Runous ja tuottavuus tuntuvat hylkivän toisiaan, ainakin jos ajatellaan, että tuottavuutta mitataan taloudellisen hyödyn tai kasvun kannalta ja niiden ideoilla. Mitä runous on tuottavuuden ajassa? On varmasti käynyt selväksi, että minulle puhe tuottavuudesta tuo inhimillistä toimintaa arvioitaessa mieleen lähtökohtaisen epäluottamuksen ja mittaamisen, joka ei ainakaan runouden kohdalla perustu mihinkään olennaiseen. Tuottavuus tässä yleisessä mielessä mitattavuutena ei mielestäni kuulu runouteen. Ja tein itselleni tämmöisen aivan yksinkertaisen kysymyksen, että kuinka moni runoilija on jäänyt elämään tuottelijaisuutensa ansiosta, paitsi ulkokohtaisena anekdoottina. Kiinnostavimmat runoilijat ovat jääneet elämään siitä syystä, että he ovat tehneet itsepintaisesti jotakin, mitä ei voi aivan helposti mitata. He ovat jättäneet perinnön, josta ei päästä eroon, joka jää omaksi itsekseen. Niinpä tuottamisen ja tuottavuuden sijaan ajatus tekemisestä, pojesiksesta, johon Henrikkakin tähän tässä viittasi, on kiinnostanut minua niin runouden käytännössä kuin runousopillisesti omassa akateemisessa tutkimuksessani. Kysymykset, joiden eteen palaa kerta toisensa jälkeen runoilijana ja tutkijana, ovat hyvin yksinkertaisia. Niihin ei todellakaan helppo vastata, niin kuin esimerkiksi Petteri. Henrikan kohdalla, mitä se runous on, mitä tekemistä runous on, miten runous materialisoituu tietyissä kehyksissä, mitkä ovat runon keinot ja mahdollisuudet tiettynä aikana, mistä osista runous voi muodostua ja miten sitä voidaan ottaa vastaan ja lukea, miten runous ylipäänsä saa meidät reagoimaan. Tällaiset kysymykset ei ollut esimerkiksi Aristoteleen. Toki nykyään kaikki on paljon monimutkaisempaa. No oli miten oli. Kaiken kaikkiaan runous on minulle jotain hyvin käytännöllistä.
Sen arvo on pikemminkin rytmissä ja kommunikaatiossa kuin ideoissa ja käsitteissä, vaikka uskon myös siihen, että kieli kääntää esiin asenteita ja maailmaa ja niiden pohtimissa tulee nähdä vaivaa. Runous on minulle ennen kaikkea kielellistä hyvin tekemistä, huolehtimista ja kestävyyttä sekä sitä, että tärkeintä vaivaa ei voi laskea tai mainostaa. Tässä mielessä se on myös aktiivista vastarintaa ja vuoropuhelua kaiken sen kanssa, mitä ymmärrän tuottavuuden ajalla. Mutta jos kerran elämme tuottavuuden ajassa, on kai sanottava muutama sana runoudesta ympäristönä. Se on varmaan tullut tässäkin jo tämän illan aikana selväksi, että runoutta julkaistaan nykyisin paljon. Vuosittaiset nimikemäärät ovat pikemminkin sadoissa kuin kymmenissä kaiken kaikkiaan, jos lasketaan siis erilaiset omat kustanteet mukaan. Voisi ajatella, että nykyrunouden kenttä voi hyvin, ainakin jos katsotaan runouden julkaisemisen tarjottavia kanavia ja runouden synnyttämiä ilmiöitä. Jos me ajatellaan tilannetta nyky-Suomessa ihan konkreettisesti, niin ainakin kolme tällaista pääasiallista isoa runouden niin kustantamisen kanavaa voidaan hahmottaa. Voi olla, että nämä toimijat ja kanavat ei kaikin osin kohtaa, ja niiden toiminnalla ja edustamilla jopa kirjallisuuskäsityksillä on reunaehdot, jotka sulkee toisiaan pois, mutta tämmöiset voidaan hahmottaa. Ensinnäkin meillä on näitä suuria kustantamoja, Kummerus, Otala, Tammi, VSO, Teos, voidaan ehkä laskea nykyisiä tällaisia. Ja isossa mittakaavassa nämä suuret kustantamot panostavat tämmöisiin vakiintuneisiin nimiin. Tuottavat ja kustantavat jonkin verran uutta runoutta kyllä vuosittain, mutta että aika minimaalista kuitenkin verrattuna sitten näihin muihin kanaviin. Sanotaan, että jos joku Otavakin, jota mä edustan, julkaisee yhdestä kahteen uuden runoilijan tuotetta vuodessa, niin se on aika hyvin. Ja toisena on sitten oikeastaan varmaan jonkinlaisena reaktiona tälle ensimmäisen kategoria, eli suurten kustantamoiden ratkaisulle syntyneet uudet julkaisuformit, kustantamot ja osuuskunnat. Ja tässä nyt voidaan tietenkin ottaa Henrikankin edustamaan pois ja Leivilehdon edustamaan ääntämään, mutta laajemminkin erilaiset kirjallisuuslehdet, toisaalta sitten blogit ja internetyhteisöt. Ja voisi ajatella, että nämä pitää yllä sellaista niin kirjallisen kokeellista kirjallisuutta ja kirjallisia marginaaleja, jos nyt näin voidaan sanoa. Ja monet näistä on varmaan syntynyt eräänlaisesta vastuunotosta ja reaktiosta siihen, että 90-luvulla isot kustantamot tavalla tai toisella ylkäs runouden vähentämällä runouden kustantamista niin radikaalisti. No sitten on vielä tämmöinen kolmas ympäristö, jossa runoutta tuotetaan, jossa runous tapahtuu. Ja ilmenee on tämmöinen niin kuin erilaiset runoustapahtumat, jotka ei välttämättä sitten sitoudu mihinkään kirjaformaattiin tai sillä tavalla niin kuin pysyvään materiaaliseen perustaan tai tuotteeseen. Erilainen esitetty ja improvisoitu runous. Nykyään tämä on alkanut myös sitten tietenkin toiminta vakiintua, mutta voidaan nostaa esimerkiksi meidän Helsinki Poetry Panneks on tässä esille hyvänä toimijana. Varsinkin aiempina vuosikymmeninä ja vuosina tuntui siltä, että tosiaan tässä näiden välillä on ollut sellaista jonkinlaista ajatusta siitä, että niin kuin nämä kolme pääasiallista kanavaa ei voisi kohdata. Ehkä tämä on niin kuin tilanne nykyään muuttunut ja tapahtuu sukkulointia. Eli eri kanavien välillä ja ihmiset toimii vähän eri foorumeilla. No, tässä on myös yhteisiä piirteitä. Uskoisin, että kaikki tajuavat, että monikanavaisuus ja kohtuullinen apurahoitus eri kanavien toimijoille ovat mahdollistaneet sen, että runous on monipuolistunut ja että kentällä toimijat ovat voineet keskittyä tuottamisen sijasta tekemiseen, kielen muotojen ja kielen kysymiseen ja kokeiluun. No,
jos ottaa ihan tällaisen henkilökohtaisen perspektiivin tähän runoilijana olemiseen tällaisessa tuottavuuden ajassa, niin mä olen itse tullut tälle runouden kentälle tätä ensimmäistä kanavaa pitkin, koska jokaisen tähän asti sen teoksen kustantaja on ollut Otava. No, henkilökohtaisesti isossa kustantamassa toimiminen on, ja työskentely on toiminut ihan hyvin. Hyvä kustannustoimittaja ja runoudesta ja kirjallisuudesta innostuneet kollegat on auttaneet muotoilemaan tekemistä koskevaa problematiikkaa hyvinkin tarkasti ja käytännöllisesti. Se on omilta kustannustoimittajilta, niin Antti Kasperilta ja nykyisin Antti Hatsililta erittäin hyvää filosofisen ja käytännöllisen palautteen jokaisesta käsikirjoituksesta. Ja tavallaan voisi ajatella, että konkreettisena paikkana ja instituutiona kustantamo on luonut myös tällaisia kollegiaalisia siteitä. Ja tavallaan se on myös jollain tavalla muuttanut mun ajatusta siitä, mitä on runoilijana oleminen. Mä oon lukenut ja ateljekritikoinut runoilija Arvi Salmeniemen jokaisen teoksen esikoisteosta lukuun ottamatta ja samoin lukenut proosaan painottuneen Jaakko Yli-Onnikkaan 3 viimeistä teosta riviltä ja Harri ja Jaakko on puolestaan osallistuneet ja vaikuttaneet omien teostamme syntyyn aika voimakkaasti. Ja samoin sitten yhteistyö graafikko Markus Pyörän kanssa on ollut vähintään yhtä liteistä. Eli tavallaan niin kuin omalla kohdalla ajatus runoilijasta yksilönä on vaikuttunut sellaiseen ajatuksen yhteistyöstä ja prosesseista. Ja tämähän on mielestäni Henrikkakin viittasi tuossa. Luulen, että tämä seikka kuvaa aika hyvin monen runoilijan nykyistä kokemusta. Ja monien kohdalla voi puhua varmasti vielä enemmän yhteisöllisestä toiminnasta. Eli aivan kuten runous syntyy kaikista tämän maailman teksteistä ja kuvista, syntyisi myös toimijuuden tasolla vuorovaikutuksesta ja toisista huolehtimisesta, joka näkyy käytännössä juuri toisten kieleen osallistumisena. En toki kiellä tällä puheella kilpailuja varmasti monien aidoksi kokemien epäkohtien olemassaoloa. No, jos ajatellaan kaiken nykyrunouden hyvinvoinnin ja runsauden pohjaa, niin yhteistä kaikille on se, että runous vaatii ennen kaikkea innostusta ja tukea. Paljosta julkaisemista huolimatta runous on kaupallisesti marginaalinen, ei kannattava laji. Ja tätä se on varmasti jokaiselle kentällä toimivalle. Se taloudellinen hyöty on vähäistä, imagotyötä se toki tarjoaa, jos runouden ajatellaan sellaista tarjoavan. Jokainen runouden kanssa tekemisissä oleva tietää varmasti tekemänsä kulttuurityötä, tapahtuuta se sitten runouden sisältä käsin tai enemmän perinteiden tai yleisen kulttuurimyönteisyyden velvoittamana. Ja tässä suhteessa eri toimijoilla on enemmän yhteisiä kuin erottavia piirteitä. Kun itse ajattelen runoutta eettiseltä kannalta, mutta myös institutionaaliselta olemistavaltaan, se on helppo rinnastaa tuottavuuden ajassa alueelle, joilla tarvitaan nimenomaan huolehtimista ja säilyttämistä. Runouden rinnastaminen lapsiin, vanhuksiin tai harvinaisiin ja uhanalaisiin eläimiin ei tunnu kaukaa haetulta. Ne kaikki tarvitsevat tukea olemassaololleen. Ne kaikki ovat tavalla tai toisella irti tuottavuuden ajasta, vaikka ovat siitä riippuvaisia. Ja mä oon itse kokenut nämä teemat myös omassa tuotannossa näiden pohtimisen ihan yhtä keskeiseksi kuin esimerkiksi kysymyksen runouden kielellisestä uudistamisesta, joka toki sekin on tärkeää. Toki runous on myös tekoa, vapaaehtoista ja etuoikeutettuakin tekemistä, toisin kuin biologinen elämämme, jota luonnehtii monenlainen välttämättömyys. Mutta silti sen esiintulon turvaamissa on paljon samankaltaista arvostuksen huolehtimisen ja suojaamisen oloista, joka on mielessäni, kun ajattelen edellä mainitsemieni olentojen olemista. Samalla runous on kielenä käsittämättömän, auttamattoman elämästä pois luusuvan kohtaamista. Ehkä terävimmillään runous saa liitettyä yhteen oman olemisensa kielen ja yhteiskunnan yleisen olemisen kielen, kuten tekniikan, talouden ja tuottavuuden kielen suhteen. Tämä ei varmaan kuvaa läheskään kaikkea runoutta, mutta itse pidän sitä vielä mahdollisena. Mieleen tulee viime vuodelta erinäisiä runoteoksia, joissa olen avannut tällaisen tarkkuuden. Ja ehkä tässä halusin mainita pari.
Toinen näistä on Eino Santasen tekniikan maailmat, jonka Henrikkakin otti esiin, ja toinen on Raisa Marjomäen Ei kenenkään laituri, joka on Pohjois-Sillalta. Esimerkiksi tämä tekniikan maailmat on mielestäni hieno arvovalinta siksi, että se pakottaa talouspuheen runoudeksi, paljastaa julkisen kielen kaunottavuuden. Santasen teos on yhtä aikaa länsimaisen elämänmuodon parodia ja läpivalaisua siitä, mitä ihmisestä on tuottavuuden, kuluttamisen ja asiakkuuden ajassa tullut. Marjomäen teoksessa kiehtoo taas se, miten kieli yhdistyy käytännön tekemiseen, kirjan uuteen esineellistymiseen ja käsityöluonteeseen työprosesseista ja ponteista lähtien. Ja innostavaa siinä on myös jokseenkin utopistinen pako digitaalisesta olemisesta, joka sinänsä on antanut runoudelle paljon mahdollisuuksia. Tällaiset runoudet, kuten Santasen tekniikan maailmat ja Marjomäen Ei kenenkään laituri, on helppo rinnastaa harvinaisten eläinten olemassaoloon, missä materialisoituu jotain arvokasta suvereenia ja joka hetki haavoittumisen uhanalaista. Ehkä ihan tässä lopussa vielä tähän omaan runoussuhteeseen. Minulla ei ole koskaan ollut laajamittaista ansiotyöstä vapaata aikaa, jolloin olisi voinut keskittyä runouden kirjoittamiseen. Joskus kun minulla oli sellaista aikaa, ei kirjoittamisesta tullut mitään valmista. Sinä aikana lähinnä tahdoin runoilijaksi. Tähän asti se kolme teostani olen koostanut ajan rippeillä, minkä olen ikinä ajatellut runoilijuutta ammattina. En ole juurikaan tienannut sen kirjoittamisella. Toki olen tienannut jonkin verran, mutta runoudesta kirjoittamisella olen kyllä tienannut. Niin paljon kuin olen loppujen lopuksi uhrannut aikaa runoudelle, en ole koskaan pitänyt sitä työnä. Runous ei ole minulle taloudellisesti tai muutonkaan työtä, eikä se ole koskaan ollut varsinainen ajallinen vapauden saareke, paitsi hetkittäin. Mutta toisaalta se ei ole myöskään poikennut olennaisesti siitä, mitä muutoin teen. Runous tai kirjoittaminen on minulle repaleinen ontologinen alusta, joka tulee toisinaan esiin pitkäkestoisen pakottavana kuin vedestä työntyvä kallioseinä tai pinttynyt orgaaninen muodostelma. Toisinaan se vajoaa taustalle kuin kappale joutumaata, mutta olipa se kumpaa hyvänsä. Se on osa identiteettiä, niin olen siitä pääsemättömissä. Saatan antaa kirjoituksen olla kuukausia ja ihmetellä, miten helppoa on lopettaa. Joskus tulen ajatelleeksi, että luulisi lopettamista vaikeammaksi. Silti en ole osannut lopettaa. Ehkä ajatus kirjallisuudesta voimana, joka tekee asioista edes hieman vähemmän tuotannollisia, taloudellisia ja samalla konkreettisen ongelmallisia, on pelkkä fetissi. Sillä kuitenkin aion jatkaa. Kiitos. Ensimmäisenä mieli tarttua tuohon Vesan lopetukseen, koska oikeastaan tuli mieleen kaikkien teidän esitelmien kohdalla se, että puhutaanko runouden tuottamisesta tai tekemisestä ja sitten toisaalta taas tämä runoilijuuden tuottaminen. Onko runoilijuuden tuottaminen teille muutakin kuin sitä näkyvyyden ja ammattipersoonan tai tämmöisen rakentamista, vai onko siellä sitten jotain semmoista syvempää, jota pitää oikeasti tekemällä tehdä ja tuottaa? Jännä se kysymys kaikilta. Onko vastata? En mä siis silleen, kun mä kirjoitan vaikka, niin en mä ajattele olevani runoilija tai en mä ajattelen itseäni ensisijaisesti runoilijana. Mä vaan kirjoitan ja teen jotain, mikä tuntuu siis silleen välillä mielekkäältä ja välillä mielekkäältä. Se on jollakin tavalla. Että joku lähtee lenkille ja joku harrastaa jotain sellaista hommaa, missä se voi kehittyä ja näin. Ja itselle se on se kirjoittaminen ja siihen liittyvät käytännöt. Varmaan siinä on jotain semmoista niin myös. No, se on varmaan jollain tavalla aika sisäistä toimintaa ja sellaista niin kuin, tavallaan sellaista meditaatiotakin ilman mitään pyrkimystä sen kummempaa. Mä
mä niin kuin harvoin ajattelen, että mä kirjoitan mitään niin kuin asemaa sinänsä. Vaikka toki haluaa sitten, että ne jossain ammunissa tulee esiin. Petter Hansson. Mä oon ehkä vähän patenttinen, että vanhanaikainen mä en pidä kirjailijuutta tärkeänä. Pitkään en halunnut olla kirjailija. Pidin sitä ongelmallisena monesta syystä, mutta mä olen hyvin pitkään halunnut kirjoittaa. Ja mä pidän kirjoittamista ja myös melkein yhtä paljon tai ehkä vielä enemmän lukemista ehkä tärkein asia. Joo, siis mä puhuin tuossa siitä runoudesta, ikään kuin tuossa sivusi jotain runoilijuuden tuottamista, niin en mä ajatellut, että kirjailija itse sitä tuottaa. Että se on niin kuin, tai edes kustantanut, vaan että se jotenkin niin kuin, mä sit, siis jollain lailla joku semmoinen yleinen kirjallisuussysteemi tuottaa tällaisia, niin kuin, tai että ne niin kuin tavallaan jotenkin niin kuin kirjallisuuden yleinen näkyvyys löytyy siitä, että on jotain persoonia, jotka tulee jollekin, ja mä niin kuin, tavallaan myöskin siinä vaiheessa, kun olen itse juokassut ensimmäisen kirjan, niin olen kaukana sellaisesta havusta tulla ja identifioitua kirjailijaksi tai jotenkin tulla tai runoilijaksi. Mutta tietenkin sit se, että haluaa ikään kuin esiintyä niin kuin tavallaan, että miten pystyy näitä kaikkia motiiveja niin kuin alitajuisia haluja, niin läpivalaisemaan, että se, että tulee esimerkiksi tänne puhumaan, niin tavallaan siinä tilanteessaan niin kuin vahvistaa sitä sosiaalista asemaansa niin kuin jonain runoilijana. Tämän tyyppiset niin kuin asiat on joku näköistä vauhdittaa maailmassa. Niin kyllä se kokee sillä, siis kun mä koen sen jonkinlaisena, niin kuin, se on jonkinlainen asema tai sosiaalinen rooli. Sitä on vaikea ehkä analysoida ihan läpi, että mitä se itsellekin kaikkea on. Kaikilla vielä oikeastaan on totta kai siihen, niin liittyy siihen tekemiseen muutakin kuin se pelkkä kirjoittaminen. Että on niin kuin näitä useita sen toiminnan kanssa olevia. Mä voisin vielä puhua omasta näkökulmastani tähän asiaan. Tästä asiasta se, että kun mä kirjoitan ruotsiksi, kun olen suomeksi, niin tämmöistä näkyvyyttä tai siis tämä on myönteinen asia. Mulla ei tarvitse olla huolissani siitä, että onko mulla sitä vaikka. Okei, se tekee, saa mut fokusoimaan itse tekemiseen. Yks muita asioita, joita haluaisitte nostaa noin kuin toisten esitellistä esiin tässä, että aloitaan yleisemmän keskustelun. Siis, mä en oikeastaan kauheasti osaa kommentoida, mä jotenkin Vesan esitelmässä mä kirjoitin toi, tai siis semmoisia hienoja ajatuksia, mitkä jäi mieleen, siis toi tavallaan niin kuin toi kielellinen hyvin tekeminen tai huolehtiminen niin kuin kirjoittamiseen, se oli jotenkin sellainen, mikä oli kiva, että joku artikuloi sen, koska mä olisin jotenkin siitä niin kuin vielä kuulla lisää siitä. Ja sitten toinen Petrille niin sekä toi menettämisen että sitten niin kommunikaation epäonnistuminen todellisena kommunikaationa niin jotenkin se ei tavallaan tullut musta jotenkin telastukselta tässä kaikessa kommunikaatiossa. Mä voisin, en nyt muista enää liittyykö se suoraan, mitä tässä sanoit, mutta koska se kiinnostaa mua pitkään, että nämä vaatimukset, jotka esimerkiksi kustantamisen kriisi, se ei voi olla näkymättä. Siitä tulee vaatimuksia sille, mitä kustannetaan ja miten sitä mieltä, mitä kirjailijat ja miten kirjailijat kirjoittaa. Sä varmaan koet sen myös tässä omassa projektissasi, että tuottavuus muokkaa kirjoittamista. Mä ehtinyt kokea kauheasti. Niin, ehkä just se, että se kokeminen. Niin, siis toi hyvin tekeminen ja huolehtiminen. Ehkä siis silleen, niin kuin, siis toisaalta siihen liittyy se, että
mutta mä niin kuin itse ajattelen niin kuin tekemisen kannalta, mä yhä ajattelen hirveän vanhanaikaisesti niin kuin kirjoittamista vähän semmoisena käsityönä, tai siis sille, että se liittyy semmoiseen käsityön tarkkuuteen ja sellaiseen, että niin kuin, että jos sulla on niin kuin idea, niin se idea täytyy saada materiaaliksi, että sen täytyy jotenkin niin kuin materiaalisoitua. En tiedä sitten yhtä, että pystynkö kukaan muu niin kuin näkemään juuri sitä ideaa siitä tai muuta, mutta sitten ehkä semmoinen eettisempi tai sellainen niin kuin poliittisempi puoli, toki niin kuin just, että se ja yhteisöllisempi puoli siinä kirjoittamisessa, että silloin kun vaikka lukee toista juttuja tai pyrkii puhun kirjallisuudesta, niin sitä kyllä mä ainakin itse haluan sille jotenkin vakavasti puhua sitä tai kunnioittaa tai niin kuin, pikemminkin tavallaan auttaa eteenpäin. Tietenkin se voi olla monesti aika hankala juttu, mutta siis tommonen, niin kuin, mistä itse ehkä kirjallisuudessa aika paljon myös nauttii, on se, että saa niin kuin lukea toisten tekstejä ja tehdä niille konkreettisesti jotain. Ihan sama kuin siinä omassa työssä, se on musta hyvin konkreettista ja huolehtunut. Ja tavallaan semmoinen. Ainakin osallistuminen jonkin prosessiin. Ja tietenkin aina ilahduttaa nykyään vielä semmoinen tietty, esimerkiksi Eino Santasen tekniikan, vaan minusta se oli jotenkin vaan niin hyvä tavallaan tapa, millä Santanen pisti pakettiin sen kaiken talouspuheen ja kaiken tällaisen. Se oli niin kuin sellaista aitoa osallistumista julkiseen keskusteluun. Toivottavasti, että mahdollisimman moni lukisi sellaista kirjallisuutta ja muuta saadaan. Se oli mielestäni silleen niin kuin yhteiskunnallista, aitoa niin huolehtimista. Heitän yhden kysymyksen vielä teille ja sitten jatketaan eteenpäin. Se oikeastaan liittyy tähän yhdessä tekemiseen ja huolen kantamiseen ja jotenkin sellaiseen. Niin, jos tuottavuudessa puhutaan siitä, että tuotetaan joku no, jos näin pölymästi voi tavallaan suoranaisesti ajatella, niin onko runon lukijat asiakkaat? Onko mitään hyvää tapaa ajatella teidän omaa yleisöä ja asiakkaan? Ei. Siis kyllä varmaan jossain määrin. Siis, tai että mä oon ruvennut nyt sitä niin kuin miettimään. Ehkä sitä kautta siis harvoinhan sitä ajattelee tavallaan ketään lukijaa, mutta kirjoittaa. Mä oon nykyään ruvennut miettimään sitä, että haluaisiko tehdä niin kuin lukijan vaikutukset, miettiä kirjallisuutta vähän retoriikan kautta ja silleen niin kuin, että samalla kun miettii kirjallisuuden niin kuin tuottamiseen ja sen tekniikkaan liittyviä kysymyksiä, on ajatellut päässäni semmoista niin kuin, esimerkiksi tunnekäsikirjoitusta, jossa niin kuin, pyrin herättää lukijassa tiettyjä reaktioita tietyissä sentensseissä ja näin. Se on tietenkin suunnitelmallista touhua, että sillä tavalla ehkä tuotan asiakkaalle jotain elämyksiä sinne. Mutta ne voi olla sellaisia, ettei ne sitten jää siinä tavallaan viitteellisellä tasolla. Ei musta niinku kirjoittajan näkökulmasta voi ajatella asiakkaana. Se minkä takia mä rupesin kaivamaan tätä esiin on jotenkin se, että kyllähän nykyään toisaalta taas on niinku hirvittävän paljon erilaisia asiakkaita. Että ei ole ainoastaan niitä, jotka kävelee supermarkettiin ja ostaa sen saman maitopurkin joka päivä ja haluaa vaan sen tietyn ja saman asian. Että sitten on jotaisia design-tuotteiden asiakkaita, jotka vaikuttaa siihen tuotteen syntymiseen. Että pystyisikö sitä kautta jotenkin pohdiskelemaan tällaista? Sitten tavallaan niin kuin kustantajan näkökulmasta tai niin kuin tavallaan toi poesia yrittää kiinnitellä. Niin tavallaan kyllä me nyt sitten tollaista mietitään, että mihin niitä kirjoja saisi myyntiin. Se toisaalta nyt mä en tiedä, että en mä sen just oikein, mutta niin kuin coffee table book. Kyllä poesian, suuri osa poesian kirjoista on tosi kauniita esineitä ja se on tärkeä osa siitä. Ja sit niin kuin se myöskin kuinka paljon voidaan nykyään jakaa ihmisiä niin kuin näihin kategorioihin. Et se, minkä takia mä oikeastaan ryhdyin tätä kaivamaan, on tämä ajatus siitä yhteisöllisestä tekemisestä. Että jos on olemassa jotain ateljeekriitikoita, jotka on tavallaan osa sitä tuotteen rakentamista,
Ja sitten kuitenkin on ehkä mahdollisesti ihmisiä, jotka myös loppujen lopuksi nostaa sen kirjan tai ehkä saa sen lahjaksi. missä vaiheessa joku henkilö, jonka kanssa on jutellut sen runon kirjoittamisesta, missä vaiheessa hän lakkaa olemasta asiakas ja siirtyy sinne ikään kuin tekijän puolelle? Vai onko tällaista siirtymää ollenkaan? Onko teidän päässä vaan suoraan? Lukija, ei asiaa. Niin kuin mä hahmottelin tuossa, niin lukijahan on tekijä. Okei, no sori, mä valan aivan liikaa aikaa. Mun kiinnosti kovasti. Just tää sun viimeinen kysymys, tää lukeminen, se tekemys, jos sä luet tuossa runon tai kasvattu muu, niin itse asiassa se mitä tapahtuu, tapahtuu sun päässä. Se on niin kuin ihan olennainen asia, että se runo tuo niin kuin elämyksen mahdollisuuden tai kokemuksen mahdollisuuden sille, että se ottaa vastaan. Eikö se ole yhtään kiinnostavaa, että printattiinko se paperilla vai painettiinko se vai niitä sitten yhteen. Se on täysin sivu, se koko juttu. Ihan sama on niin kuin musiikissa kaikissa taiteissa, että se varsinainen niin kuin henkinen tajunnan virta, mitä se lukijat päässä tapahtuu, se on se runo. Se mä olen niin kuin hämmästynyt, että tämä niin kuitenkin painottuu tämä siihen teemaan, mutta sitten se paperin printtaaminen on keskeinen osa niitä runoja. Kyllä mun mielestä niin kuin se runon materiaalinen olemisen tapa on aika keskeistä. Ja se vaikuttaa aika paljon siihen, jos se vastaan otetaan. Ja sitä voidaan niin kuin eri tavoin työstää myös siinä. Kyllä se ei se ole pelkästään mentaalinen tapahtuma kiinni siihen kuitenkin hirveän mahdollinen. Myös materiaalisia ehtoja. Mutta mä en niin kuin jyrkästi todellakaan kiistänyt lukijan merkitystä, koska tosiaan sehän syntyy lukijan päässä. Mutta siihen vaikuttavia ehtoja niin kuin tuotetaan paljon siellä erilaisten materiaalivaikutusten tasolla. Ihan vielä lyhyt kommentti. Kannattaa joskus miettiä sitä asiaa. Siis olisi unohdettu katsoa vaikka niin kuin musiikkia, että joku Bach ja Vivaldi, näin kukaan ei tiennyt. Ehkä parin sata vuotta. Siinä on niin mitään merkitystä ihmiselle paperille, kun niitä painostaa. Mä voin siis että mä oikeastaan aloitin tämän sillä ikään kuin ihmettelyllä, että tavallaan aika paljon nykyään keskustelu on siitä paperista. että on jotenkin paljon kuumaa, että se tavallaan niin kuin todella paljon vähemmän puhutaan niistä. Niin kuin, onhan se nyt tietenkin eri asia se runo kuin se minkälainen kirja se on. Eikä se on meidän tyypillistä, että meillä on paperifetissä. Mä oon käynyt itse paperikurssina. Mä oon hyvin kiinnostunut typografiasta. Mä olisin jatkanut siihen samaan, että lukija, niin kyllä mä luulen, että lukijoissa on aika paljonkin semmoisen, joilla se materia itse asiassa on tärkeää. Ja se, että ne Petersonin kirjakin on kauniita, niin kyllähän sekin antaa sitten taas jonkunnäköisen elämyksen olemuksen. Ja se myöskin, että joku asia on myös kosketeltavissa oleva. Ja ihan samasta, kun puhutaan musiikista, niin kyllä se, että sillä ei välttämättä mitään merkitystä, minkälaiselle paperille se on, se on painettu, mutta sillä taas on sitten merkitystä, että kuunteletko se sen missä konserttisalissa vai kuuluuko se omasta perheestä tai jotain tämmöistä, että silloin ei ole enää kysymys pelkästään siitä, että muotit on tietyssä järjestyksessä, vaan myöskin siitä, että missä sinä sen kuulet tai kenen kanssa sinä sen koet, niin ehkä sitten taas kirjoitetussa materiaalissa tai kirjoitetussa aineistossa on myöskin se, että myöskin sillä kirjalla on saattaa olla merkitystä. Se on jäljessä sitten, että niin nuoremmat sukupolvet saattavat ehkä kokea asian toisin, kun itse on kasvanut ja oppinut lukemaan paperista, niin se suhde siihen paperiin ja siihen formaattiin on tietyllä. En tiedä sitten, onko se sitten omilla lapsilla sitten enää sama ollut. Koska vielä tähän? No siis silleen, että ymmärrän tuon hyvin ja vertaus musiikkiin. On ihan hyvä, mutta itse asiassa tuossa viimeisessä teoksessa niin siinä tuli niin kuin keskeiseksi just se, että mitä se, että runous ei ole ne pelkät sanat, vaan sitten niin kuin siihen tuli idea siitä, että
sitten niin se teos itsessään muodostaa niin tietyn ruumiin, tietyn paikan ja siihen tavallaan vihjeitä teoksessa, että miten, miten siitä voi sellaisen tehdä. Ja graafikko loi itse sitä varten käytännössä fontit ja niin kuin kaikki tällaiset, ne ei ole niin suinkaan merkityksettömiä sen teoksen hahmon ymmärtämisen kannalta, mutta ymmärrän kyllä esimerkiksi, että ihan samat kiksit voit saada jostain tekstistä, jos on jossain antologiassa tai on se näyttöpäätteellä tai muuta. Se on monimutkainen kysymys. Jotenkin lähti siinä, että kokeilevaankin runoutta kirjoitatte tai sitä esiintyy. Ymmärrätkö mä oikein? Haluaisin semmoista kysyä, kun on ihanaa kuulla, kun ihmiset itse kirjoittaa ja ihan tuolla jotain niin asian päällä, hieno tilanne. Niin, miten käsityön vähän syntyy ja kun se syntyy, runo syntyy, mä veikkaan jotain siitä tuntemuksia, niin kautta käsittävän. Mutta kuinka te selittäisitte, onko kokeilevaa runoutta, tiedättekö te sen vai joku toteaa sen jälkeen? Onko tämmöistä yhtään selittänyt? Mutta runo tulee, se on sisäistä sitä, mitä sen kuuluukin olla. Ja sen sanalliset muodot, se kuitenkin on sanallisen kautta jotenkin viestivää, kommunikoivaa, toinen joku voi nähdä ja lukea sen. Niin miten, mitä tarkoittaa? Onko olemassa runoudessa kokeilevaa runoutta nykyään enää? Ehkä sen voisikin sanoa näin. Mä ajattelen, että se kokeellisuus on sellainen niin kuin asenne siihen tekemiseen pikemminkin kuin, niin kuin ikään kuin lopputuloksena. Tai tavallaan esimerkiksi niin, että kirjoittaa niin, ettei tiedä mitä siitä. Siis tavallaan siinä on joku ikään kuin tehtävä tai kysymys tai tämmöinen niin kuin kokeellinen lähestymistapa, joku menetelmä tai vastaava. Ja tavallaan se kokeellisuus tulee siitä, että se on niin kuin riskaabelia se toiminta. Niin, lopputuloksen tuntemattomuus. Ennen oli, kun oli menetelmiä ja kaiken näköisiä, nyt jälkeen voidaan ajatella, että, niin, että onko enää nykyään, siis, kun on sisäisen maailmanilmaisuja, niin. Toki ne on niin osittain semmoisia nostalgisia, tai niin kuin, että käytetään vanhoja uudelleen jotain avantgarden menetelmiä, mutta 2000-luvun alkupuolella suomalaisessa runoudessa on ollut aika iso tämä niin kuin kokeilevuuden renessanssi. Ja mä ajattelen silleen, että jos on jotain uusia teknisiä välineitä ikään kuin otetaan käyttöön ja niitä niin kuin valjastetaan tavallaan niin kuin vaikka runouden käyttöön, niin silloin niin kuin tavallaan se kokeellisuus tietyllä tavalla on niin kuin aitoa tai siitä poikii myös semmoista. Mulla ei ole kyllä sellaista auktoriteettia tekstiin, mitä se äsken kuvasit, että se on sisäisen maailman ilmaisua. Vaan mä teen kyllä yhteistyötä tekstin kanssa, että meitä on kaksi, kun mä kirjoitan runoa. Eli teksti kertoo mulle, tai yrittää kertoa mulle, mitä on mahdollista siinä. Mä esitän sille kysymyksiä, mä yritän myös ängetä siihen asioita, ne ei aina sovi siihen. Mä en ole koskaan yksin, kun mä kirjoitan. Ja siinä mielessä se ei voi olla mitään ilmaisua minusta yksinomaisen. Mikä on sitten se runo. Ja tästä syystä myös se muokkausjakso, joka saattaa kestää vuosia, on erittäin kiehtova ja jännittävä ja kokeellinen. Ruotsiksi mä sanoisin, ja prevarmen fram, mä kokeilen, mitä on mahdollista siinä tekstissä. Ja siinä mielessä kaikki kirjoittaminen on ainakin muuta kokeellista. Tämä olisi aika mainio sävy, johon päättää keskustelu. Toteamme, että luonto ei tehdä yksin ja sitä tuotetaan erilaisin muodoin, erilaisissa ympäristöissä ja erilaisissa yhteyksissä. Ja kiitos kauhean paljon puhujille ja kiitoksia yleisölle.